kun kaikki päivät alkavat tuntua samanlaisilta, ihmiset eivät enää huomaa, mitä hyvää heidän elämässään tapahtuu. Joka rakastaa on voittaja eikä pelkää menettämistä. Todellinen rakkaus tarkoittaa täydellistä antautumista. Rakkaus ei ole toisessa ihmisessä, vaan meissä itsessämme. Me herätämme sen. Mutta jotta se heräisi, tarvitsemme toista. Rakastava ihminen, joka odottaa vastarakkautta, tuhlaa aikaansa. Elämässä on hetkiä, jolloin ainoa vaihtoehto on menettää tilanteen hallinta. Ne, jotka eivät ole koskaan ottaneet riskejä, kykenevät vain näkemään toisten tappiot. Päämäärää kohti kulkiessaan ihminen joutuu usein muuttamaan suuntaa. Ihminen ei voi koskaan lakata unelmasta. Unelmat ovat sielun ravintoa niin kuin ruoka on ruumiin ravintoa. Näemme monta kertaa elämämme aikana unelmiemme sortuvan ja toiveidemme luhistuvan. Mutta meidän on jatkettava unelmointia, koska muuten sielu kuolee. Matkan varrella on yksitoikkoisia osuuksia ja salaisuus piileekin siinä, miten nuo osuudet muutetaan itsensä tai jonkin suuremman löytämiseksi. Ei ole helppoa eikä tärkeää palata menneisyyteen ja repiä auki sen haavan. Ainoa puolustukseni on, että sieltä saamani tieto auttaa minua ymmärtämään paremmin nykyhetkeä. Niin, sydämen kanssa on vaikea keskustella, mutta onko se tarpeenkaan? Riittää, että on luottavainen, seuraa ennusmerkkejä, kulkee omaa elämäntietään, ja ennemmin tai myöhemmin me huomaamme olevamme osa jotain, vaikka me kykenekään ymmärtämään sitä järjellä. Ihminen ei huku siihen, että sukeltaa veteen, vaan siihen, että jää veden alle. Rakastan sinua siksi, että näin unen, tapasin kuninkaan, myin kristallilasilla, kuljin aavikon poikki, heimot jollistivat sodan ja tulin kaivulle etsimään alkemistia. Rakastan sinua siksi, että koko maailman kaikkeus auttoi minut luoksesi. Maaginen hetki saattoi pilviä hetkessä, jolloin työnnäni avaimen oven aamulla, hiljaisessa tuokiossa illallisen jälkeen, niissä tuhansissa asioissa, jotka vaikuttavat meistä samanlaisilta. Hetki on olemassa hetki, jona kaikki tähtien voima kulkee lävitsemme ja antaa meille kyvyn tehdä ihmeitä. Unelman tekee mahdottomaksi yksi ainoa asia, epäonnistumisen pelko. Elämämme kaikki taistelut opettavat meille jotain, nekin jotka häviämme. Unelmien toteuttaminen tekee elämän mielenkiintoiseksi. Lähde etsimään sitä, missä olet hyvä. Mitä paremmin ymmärrät itseäsi, sitä paremmin ymmärrät maailmaa. Vaikka löytäisit elämässäsi jotain tärkeää, se ei tarkoita sitä, että sinun tulisi luopua kaikesta muusta. Pidä tätä ohjenuoranasi. Älä koskaan pöyhkeile nöyrien edessä. Älä koskaan nöyristele pöyhkeiden edessä. Voitto voi antaa itseluottamusta. Mutta siitä ei saa tulla taakkaa. Strategian kaksi suurinta virhettä ovat toiminnan aloittaminen liian aikaisen ja tilaisuuden hylkääminen.